Sano jotain kittiä tänne kameraan. Mitä? Miksi te ette saanut olla? Katso, mä oon kuvannut suomalaista luontoa junasta. Älä käytä huumeita. Juoskailuja Varavaanistariin saapui hurrikaani. Siis, missä te istuitte? Me istuttiin käytävässä. Niin. Missä käytätte? Siis junassa? Joku kävi sillä, Tuo ravintolavaunun meidän siinä matkan piti yläosassa. kestää 45 minuuttia. Anteeksi 2 tuntia, mutta matka kestikin 3. Ei kun tunti vartti. Aivan, matka kesti 3 tuntia. Me lähdettiin sieltä 7 tuntia perjantai 12. No niin, mä olin kotona silleen puolenaan aikana. Moi, mä tulin. Who wants this battle? Tässä on vähän parempi laatuinen kuu. Noniin, Vähän tylsää teillä näköjään. ulkona on vielä valossa. Meillä oli ihan hauska. Se oli ihan hemmetin hauska, paitsi sitten kun se juna alkoi raskaavana kuuloon. Nee. Se oli. Sit se ei ollut enää kiva. Ei. Sitten se kun se yksi humalainen Kari Hietolähden näköinen mies ravasi ne koko. Mitä sanoa tuolle lapselle, että mun kameraan ei kyllä katso tollasella ilmeellä? Kenen lapsella? Toi mun serkku. Se on siis oli pienempi. Kuoleva. Silloin oli kesä ja lämmin, mä tykkäsin. Hirveetä. Nahkailukohtaus. Se yhtäkkiä menee autoon ja se taustalla. Aivan. Mutta Ympäriinsä. se vaan oli vaan 44. Maailman tehokkain käsiase. Se kun se oli se keitto sun selässä. Niin se keitti. Hellyyskohtaus. Katon nyt sitä. Suikkunen. Se on siellä kypärällä. Mä luulen sitä yhden Vähän sekunnin hyvä. Demi Veemoniksi, anteeksi. Mä tajusin, että se on suikkunen. Nyt se on tossa päällä. Mulla on sen kanssa aina. Näyttää aika vihaselta. Minä yritin ottaa minun lukiossani kuvan, ei oikein onnistunut. Se näyttää sulla Eikö mä näytän väärin päin, noin. Jos me tietäis, että se on Lugia, oli se sitä jääkarhusta. Toijala. Mäkin otan sitä. Tee minun hienolla matollani. Picture in picture. Tyyppi käytti siihen. Joo, ollaan nyt täällä Helsingissä. Kekkiä kiilosena. Kekkiä, kato kameraa. Sä voisit Tuomas puhua englantia, niin mä näytän niin tyhmää, että sä kuulet kaikkea. We are in Helsingfors. Helsingfors, it's super awesome. Helsingfors on Ruotsia. There's a restaurant that's named Vultava. Multava. Vultava. It's a huge restaurant. And now we can see some people here. They have here too. Let's go eat there. Burger, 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 Kas oli silloin, kun mä kävin täällä Helsingissä? burger. Se tyyppi ottanut sen rumpuja keskellä Helsinkiä ja kaikki vaan kattoo. Hei, Minkä mennyt mennä? missä pysähdyttiin? Koska valot. Aivan! Voitais mennä tästä ja mennä toistaan noin. Miksi me niin tekstata? No kun tuolla pääsee myös. Pääsis suoraan siihen. Ei mä vaan. Me mennään valoista. Eksytään joku Mikko sun mukaan mennä. It's very cold here. 15%! Mitäkään se ei Miss ole White Dragon goes all out! And now we're on the lights again. Ja Edissä oli varmaan jotain vikaa, kun se on ollut viikon jääkaapissa. Ja nyt mä join sitä, niin se kohti mun pääni ihan lopullisesti. Edestä vai ei? Edistä sen päässä. Mies jäi raitiovaunun alle. Nyt tuli mieleen taas se, kun mentiin ensimmäisen kerran Seinäjoelle ja sä valitit siitä, kun sinne Seinäjoelle niin sinne pelikäytävälle oli hemmetin pitkä kävely. Eihän, ei enää. Ei enää, se on edelleen yhtä pitkä matka kuin aina ennen. Kattokaa eduskuntatalo mennään sinne leikkimään. Itsevaltiaita. Ja sinne pelaa. Matti Vanhanen. Missä me käydään syömässä? Monta minuuttia ennen kuin seuraava jälkeen.
Veikko, älä tiu. Sami. Älä tiu. Sami. Tää on niin hyvä, tää on elävä. Tää on niinku monarkki, Suomi-monarkki. Mitä täällä tapahtuu? Kuvataan. Sä et kuva tällä Sano moi. Sä et kuva tällä hetkellä. Joo, on. Heipi. Kuinka sä oot? Okei. Ei siellä hampurilaisessa ole mitään vikaa, mutta ranskalaista. Big Mac. Just toi. Aivan. Snadikamari. Se on pieni. Onko siitä mihin muuhun kuin vesilinnun heittämiseen? Emme ole voineet heittää vesilintua siellä, mutta olemme voineet ampua kiväärillä vesilintua. Mä etsin niitä roolata. Come on, do it! Mitä hemmettiä sä teet? Tuhise. Se saa Nuuskii mua. täkistä itse. Sä tutkii uutta ympäristöä. Nyt kyllä. Sitten tossa on vaan joku ukkeli ja tossa on toinen ukkeli. Mä aivastan! En mä aivastanutkaan. Hävistä. Diu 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 diu. Smile. Perikeidas. Sitten ne on ainoat, jotka tänne tulee. Finnikin jäi kuorsaamaan sänkynsä kuitenkin. Ihan tyhjän näköistä. Eks? Mä olen täällä aikaisemmin kun ne... Wow. Finni on aivastunut. Toivotaan. On täällä jotain Yu-Gi-Ohiin liittyvää. Jos vaan pöydetään noin matot ja lähdetään. Mainos. Kaikki saa... Tunnistan tuon äänen. Juu. Ja sanottiin, että siellä sanottiin mulle, että Ferrari on ihan itse ommellut täällä Lippallakin. Sitten, no se kyllä myös paljon suomeen osasi sanoa, että osta Suomi-poika, halpa hinta. Sitten toisti sitä 10 kertaa. Varmasti aitoa. Ei yhtään olla tehty jossain hikipajassa. Se ei ollut vielä päällä. Jesus say. Hevi, mun kahvini. Sun kahvisi on autossa. Hyvä. Eikö se juonutkaan sitä? Niinhän me sovittiin. En. Hän on ystävällinen vierailu. Merri, ota ja kuvan randomista. Ei mua! Minulla on vieraanvaraisuutta toisin kuin eräällä nimeltä mainitsemattomalla Finnillä. Ja nuo tulee käteen. Sitten se on sun vuoro. Ei ollut. Sitten se lähtee kantaa huitua tällä lailla, tai tulee semmoinen harven seipäätä. Uusia ihmisiä. Pidä kivaa. Pidä kiinni. Ota se! Tää! Pistä tuubiin video. Ota se! Sä lasket tässä, että mun... Hei! Vanha boksi! Onks tää ollut hyvä? Siellä, tällä hetkellä siellä on muoveja, ei oo pakkaa siellä vielä. Sinne menee ojaman pakka, kunhan mä saan sen perus. Sulla on ylimääräisiä vatteja varmana. Mitä? Eikö sulla ole ylimääräisiä vatteja? Mulla. Saattaa kuule olla. Kirahveja. Et tiedä mun kirahveja. Mun saattaa olla yksi kirahve. Jos on yksi kirahve, se menee Me tapellaan. Kattoo kumpi mistä. No toisa. Multa puuttuu enää se yksi. Muista. Mulla pitäis olla. Mennään katsomaan vaikka heti. Sitten vaan ootellaan tätä. Oi, nää on hyviä Ja heti tulee Pot of Duality. Niinkö? Älä tapaa sitä boosteria, niin mä saan sen kuoreen. No niin. Hyvä, kiitos. No foils. Niin, mut sulle tuli Mut tuli vatteja. Tuli jo heti yksi pesantti, tää peli on voinut. Myös siellä. Shamanismi. No niin, siinä oli sun Katsotaan, super. tehdäänkö Olet sillä tyytyväinen. jotain Olet tässä tyytyväinen. Psychic Nightmare. Joka on ihan paska. Tää on niin. Mä ennustin tän, että jos nousee jotain, niin se on juurikin tuo. No kylläpäs näitä nyt tulee. Mä haluun Unibirdi. Sä veit multa kaikki foilit nenään. Näköjään. Ne ei ketään kiinnosta joku Finnin foilit.
paitsi vähän. Vähän kiinnostaa maailman ihmisiä, ne katsovat YouTubesta innolla. Finni fan Mulla on club. 5 view ja 1 kommentti. Mitä Mitäs siinä kommentissa? Millä järjellä? No niin, kommentti. Oli hyvä prello. Noniin, ne sieltä tulee ne arvokkaat ne. Mitä tää No se on sama kuin Time Machine. Oi kyllä. Toi on tai mitä Jyysei käytti Seriakin vastaan. Jyyssä. Nyt kun mä osaan ne jaksot ulkoa. Oi kyllä, pitäisikö... Oi Tää on kyllä. paska spellcaster. Mä tuun sinne puolelle, niin tulee vähän parempi laatu. Se on huono. Eteenpäin. Sä voit katsoa lopputuloksen. Ei mitään. Merri varasti kaiken. Merri vei kaikki pois. Scrapboards vei. Tuliko täällä yhtään psykikkiä? Mä en varmaan taas pääse käyttää tota ollenkaan. En. Joku Ultimate tulee sieltä. Scrap Dragon. Mulla. Joo, ei se Mulla. Nää on hienoja nämä Mulla. Ultimatet jotain. Mulla. Mulla. Voinko mä käyttää sitä? Et. Mulla. Onko mulla tunareita? Se on mulla. tunareita. Se on mulla. Tiedätkö mitä? Mulla. Se on tyhjä. Tiedän mitä. Täällä on tullut tämmöstä. Scrapboards vient. Hei! Dragon Quest. No niin, Helleni heti katsoo, että sieltä tuli Stronghold. Finnille ihan mukava. Oli kyllä, Scrappilla voittaa varmaan peli. Koko homma. Paradox Fusion. En mä pysty käyttämään sitä. Harmi. Oli Weissman Celis ja Scrap Chimera. Okei. Sitten mitä nyt tuli? Didi Destroyeri, Dark Desu Hola hei, Synkrofusionisti, Lombot ja hei. Kaikkea kivaa. Ja sit tämmönen Näytätkö sä mitä hyvää tuli? Amazonas Shamanism. Sitten toi. mä haluan sille ton Shamanismin. Noit kimaroit nousi kaikille muille paitsi mulle. Mikä vitun Kimero? Hei Jehu, laitat mulle sabereita. Mulla on sapereita. Näytätkö sä mitä kivaa tuli? Sitä vittu. No mä haluun tän. Arvaa mitä? Täällä tulee kauhea mulukku. Nyt näet kaikista mulukkuimman olion ikinä. No. Siinä! Tällä voitetaan! Elefun. Tällä voitetaan peli. Sano. Se on aika mulukku. Se on elefantti pää, jolla on siivet. Kyllä. Mulla mäkin sain niitä, mutta mä en pistänyt Okei. Nonni. Nonni. Stana. Mikä tämä on? Sinne. Tämä liittyy se on ihan suoraan verran menestys, kuinka monta näitä. Taas? Ainakin siinä Millä todennäköisyydellä? Minä en nostanut näitä yhtään, meni ihan päin helvettiä se preil. Ja vielä lisää. Ja sitten, ja oikeastaan just näillä rapeetettiin minua, kun minä en päässyt näistä yli perusmonsuilla. No me taas muuten tasurin. No niin, se on sinun vuoro. Joo. Hevi, jotain viisaita sanoja. CNN ja BBC nyt uutisoivat Helsinkiin. Reporteri siivet saa, ei enää löydy kameraa. Kuvaruutu tyhjä näyttää äitimaa, kun voimaa käyttää. Heinolassa rukoillaan pitkästä aikaa polvillaan.